Sinun sanan mustikkas. Mustikka on aika edes, että marjatun kasvat metsäalueella, jossa mä käin semmoinen korjaamassa esimerkiksi päädyssä mitään tällä, mä en tiedä, 3. tai 4. päivällä. Sitten mä korjasin neitä 2 päivää edes, sitten mä sain tästä päris koppetta. Sitten mä puhastasin meneksiin, sitten mä kaikki näppä tulin tämän koulussa, mä en saanut teitä mahaa. Sitten mä otsastasin meidän väksessä peksissä uimaminnössä, se lilla värvi otsastas muu näppä tulikaan mahaa tulla. Yhden sanan, kun mä tein mustikkat on pärsiä, yhden sanan, kun mä pojas käisin, missä mä mutsin, että leilulle tynkö tähän ja mustikkaat tällaista. Sitten joku kiusun perästä. Hi.